Esko Kullervo Salminen, syntynyt 12. lokakuuta 1940 Helsinki, on suomalainen näyttelijä, jo varhaislapsuudessaan Suomen kansallisteatterin elämänmenoon kosketuksen saanut Salminen on yli puoli vuosisataa kestäneen uransa aikana ottanut taiteellisia voittoja niin traagisten kuin koomistenkin roolien tulkitsijana ja kohonnut yhdeksi merkittävistä suomalaisista näyttämötaiteilijoista, Salminen on on profiloitunut laajaa tunneskaalaa vaativien klassisten roolien näyttelijänä ja osoittanut paitsi hioutunutta tekniikkaa myös huomattavaa fyysisyyttä. Suurimman osan urastaan hän on tehnyt kansallisteatterissa ja Helsingin kaupungin teatterissa. 1970-luvulla Salmisella oli intensiivinen jakso Turun kaupungin teatterissa, jossa hän kuului ensembleen, joka niitti suosiota vahvalla tulkinnallaan Alex. Siis Kiven seitsemästä veljeksestä elokuvauransa Salminen aloitti suomalaisen elokuvan studiokauden loppuvuosina lähinnä komedioissa ja iskelmäelokuvissa, sittemmin hän on näytellyt laaja-alaisesti niin draamoissa kuin komedioissakin. 1990-luvulla Salminen näytteli MTV3 suosituissa komediasarjoissa ja kevyessä draamatuotannossa, hän on näytellyt myös useissa televisioelokuvissa ja tehnyt lukuisia radiorooleja, Salmisen luottoohjaajia vuosien varrella ovat olleet Jack Vitikka, Kalle Holmberg, Ralph Longbakka, Arto Avhelström ja Laura Jäntti. Elokuvataiteessa hän on työskennellyt useaan otteeseen Matti Kassilan ohjaamana.